No terve. Meinattiin lähteä Tainan kanssa vähän mehiläispesille laittamaan pakoja paikalleen. Taina lähtee mukaan. Prison break. Tyhjä auto. Auto on tyhjä, eikä meillä nyt paljon täytettä tänne tulee. Eli olisiko nyt niinku kirjanpito tsekkaus vai? Ei tarvi edes sitäkään. Okei. Ei siellä tiedät jo. Tiedän. Laitetaan juomat kylmään. Se lähti hurisemaan. Joo, eli tosiaan ajatuksena oli nyt sitten, että niitä mehiläispakoja, mistä jossain videossa vähän näytinkin sitä toimintaperiaatetta, niin laitellaan nyt niin monille pesille, kun meillä niitä pakoja riittää. Eli käydään sitten ottamaan hunajaa pois. Parin päivän päästähän niitä voi sitten käydä hakemassa ja tuodaan niitä pihaan ja laitetaan vielä vähäksi aikaa niitä sitten varmuuden vuoksi kuivumaan ja sitten aloitetaan linkous lähiaikoina. Tässä meillä on nipullinen näitä pakoja. Näitä on aika paljon. Voisi ihan laskea paljon näitä. Niitä on 30. Sain saman. Hyvä. Päästään aika pitkälle näillä. Ei kun pakoja kainaloon. Me perutaan auton lähemmäs, niin turhaan me kannetaan tuonne asti. Okei. Mutta otetaanko me nämä kaikki mukaan? Otetaan kaikki. Jäikö sinne vielä? Ei jäänyt, tässä on viimeistä. Joo, siis sitten suoja-asut mukaan. Jees, lähdetään matkaan. Lähdetään vaan. Ajoiks mitään? Taina ei saa ajoiksi mitään. Niin. Meillä oli syvälliset keskustelut ajan hallinnasta. Niin oli syvälliset keskustelut. Nyt ollaan laittamassa varusteita pialle ja sitten lähdetään tuohon lyömään vähän pakoja meidän mehiläisille. Minulla on tänään semmoinen olo, että minua vähän jäätää, koska siis ei ole kylmä yhtään, mutta aivoja vähän jäätää. Kun jotenkin vähän energiat vähissä, kun tuossa hinkutin tuota lattiaa ja sitten varmaan vähän tuo flunssa vielä painaa, niin ei ole ihan täysissä energioissa ja näin. Tätä huoli ei se haittaa, minä on sinun apuna ja tukena. Joo, ja siis tää on helppoa ja yksinkertaista. Jos pesät ei ole vihastuneet tässä, kun sato on loppunut, mutta ei ne nyt niin paljon ole vihastuneet. Tai mie vihastun muuten niille. Ja sitten on leikki kaukana. Niinpä. Ei ole vielä tarvinnut vielä tänä kesänä hyvin mehiläisten kanssa voimasanoja käyttääkään. No, Toivottavasti ei tarvikaan. Katot. Paarmat hyökkää heti. Joo, ne on kyllä tässä jo kimpussa. Lasse teki mulle tänne hienon patentin tänne kainaloon. Nyt ei pitäisi tulla täältä läpi kamuja. Pitää se varmaan tuota savuutisytytte kuitenkin, kun jos te nostaa ne pari ylimmäistä osastoa ja jos siinä on semmonen pölinä, niin saa niitä vähän siitä sitten. Tarviiks tuota kirjanpitokansioa nyt katsoa? Ei tarvitse. Sitten vaan kirjoittaa. Ei kirjailla mitään. Ai ei laiteta, okei. Ei. Me tiedetään nämä hommat. Nämä hommat on nyt ihan niinku selvää. No se siitä syttyy. Syttyy. Minulla on nyt ihan kunnon pro-varustus. No on. Vaikka nyt ei edes varmaan pitäisi tarvita hyvin pro-varustusta. Minä katsoin, että sinulla on nyt panostettu ihan selkeästi tähän. Niin.
Mä oon nyt herännyt tähän työturvallisuuteen tässä vaiheessa kautta. Let's go! Täällähän nää lentelöö. Kyllä täällä vielä lentoliikennettä on, mutta en tiedä vettäkö ne kantaa vai mitään, mutta ei sinne pessiin enää tule mitään. Se on aika jännä juttu kyllä. Täällä on yksi massiivinen pesä. Minä lisäsin tähän viikko sitten yhden osaston, kun tähän oli ehkä vähän kerätty, mutta se oli vähän semmonen, että tarviiko vai ei, mutta ajattelin, että laitetaan nyt sitten kun kerta varmuuden vuoksi. Joo. Jos heillä on halua vielä kerran. Eli sanokko nyt mikä on homman nimi? Otetaan 2 ylimmäistä. Voisin tulla auttamaan. Pois. Nyt ei oikeastaan tarvi. Ota sieltä pakoon, katsotaan saadaanko se. Eikö se tullaan näin perin. Joo. Saadaanko se vaan siihen. Jos minä vaan nostan tätä. Eli mihinko? Tähän väliin. Niin tähän väliin. Eli jos tänne alemmas. Oho, täällä on porukkaa. Se meni ihan netisti. Minä ajattelin, että sä laitat tänne jonnekin. Sitten ergonomian näkökulmasta, jos nostetaan tää yhdessä. Joo, tuolla. mielellään voisin auttaa. Jos kädet vaan yrittää. Tässä sanotaanko, että kädet yrittää, mutta ranteet paukkaa. Eli se sama juttu, eli tää pako tyhjentää nämä ylimmäiset osastot mehiläisistä. Ne kulukoo pikkuhiljaa tänne alas, eivätkä älly tulla ylös. Parin päivän päästä tullaan hakemaan nuo hunajalaatikot pois. Sitten voidaan siirtää tää tästä tänne seuraavan 2 alle taas. Ja pikkuhiljaa saamme sitten hunajat pois silleen nätisti ja kiltisti. On sitä sitten vielä katsottavaa tuolta alimmasta osastoista, missä on sikiöintiä ja muuta. Niin siellä on otettava sitten harjaamalla, niin siinä joutuu sitten vähän mylläkkää. Mutta sieltä kun sitten otetaan ne hunajat pois, niin laitetaan heti ruokintapiälle. Eli sokerilientä käy vaan antamaan tilaa. Viime vuonna ei ihan näin ahkerasti ehkä pakoja käytetty, kun jouttiin sitten pöllyttämään hirveästi. No niin, minä muistelenkin sitä, että nyt kyllä tää tuntuu jotenkin omituiselta tämä työ. Se oli semmoista taistelua kyllä silloin, että... On siinä vielä se taistelukin edessä. Minä silti elättelen toiveita, että ei ihan niin paljon. No niin. Katsotaan miten käy. Hyvä. Se on siinä. Katot päälle ja jäämme odottamaan. Tukkiinko mietään sinun saukun? Sitä voi vähän tukkia. Savutinta voi vähän tukkia. Se oli siinä. Siellä on vielä jokunen pako asennettavana. Meillä on tässä lähellä on toinen tarha, me käydään siinä. Sitten me varmaan suunnataan Juurikkaan ja Juurikan kautta sitten Varmoon. Ihan mukavaa. Mitä on? Nyt alkaa tuo koomakin mennä jo vähän ohi. Pääsee vauhtiin tässä. Hyvä. Siinä on Valmetin venttiilikopan tiivistä. Okei. Selvä. Sitten kun siellä säädät siitä ne venttiilit. No niin, mie voi tulla sulle remonttiappu, jospa se sitten supsuttelisi siihen malliin. Että... Meillä on juomatauko, vai mitä? Juomatauko ja luova tauko. Joo. Nyt lähdetään ajamaan Juurikkaan. Juurikkaan. Aika lämmin päivä. Oh. Valtavan lämmin. Ja tänne pitäisi kuulemma laittaa vielä enemmän vaatetta tänne alle. Lassi sanoi, on äkäinen tai äkäisiä pesiä oli äsken jo tuossa havaittavissa.
sitten ainakin kun lähdetään ottamaan kaikki viimeiset hunajat pois. Niin, että nyt ei tarvitsisi. Mut sinullahan oli. Minulla oli, kun minä ajattelin, jos me joudun sen yhden veemäisen pesän käydä kahtomassa. Okei. No niin, lähetään. Juurikkaan ajellaan. Kohta ollaan perillä. Mikä on Tainan fiilis? Hyvä, olen innoissani. Erittäin hyvä. Nyt vetästiin jätskit tuossa, kun lähdettiin kesälahdelta, niin käytiin ostamassa jätskit. Ja nyt Joo. meillä on valtavasti energiaa. Jätskin voimalla mennään. Kyllä. Siellähän me olin viime talvena tekemässä savotta. Risukasoja näkyy. Niin on. Ja siellä on mummon mökki. Siitäkin on oma video. On. Siitä tuli. Se oli niitä minun ensimmäisiä YouTube-juttuja melkein. Ei nyt ihan ensimmäisiä, mutta kuitenkin. Joo, YouTube-uran alkuajoilta. kyllä. Vaikka aika alussahan tää on vieläkin. Emme tätä... No, nyt varmaan tulee kohta vuodenpäivät, kun ensimmäisen videon julkaisin, mutta enemmän silloin alkuun oikeastaan ihan hirveästi näitä videoita tehnyt, että ihan silloin tällöin tuli joku. Mutta nythän tässä niinku viime talvena päästiin vähän vauhtiin. Sinun pitää katsoa se eka, että voidaan viettää katon vuosipäivää. Niin on, se oli muistaakseni muuten vielä mehiläistarhauksesta, täältä Juurikasta. Ei vitsi, pitääpä tarkistaa. Voi vitsi, trimmerihän se unohtui. No, pari päivän päästä kun tulee hakemaan hunajat, niin pitää muistaa trimmeri, että voi tosta karhuajan alta vähän sipaasta. Täällä on aika kovaa kasvusta jo. On. Täältähän minä itse asiassa otin jo paoilla silloin tuosta ja tuosta pesästä. Kato, että täällä on Niin. pienemmät tornit. Sitten mulla jää nää lasit. Noniin, se on hoidettu. Helppoa ja nopeaa on tämä homma kyllä. Ei mennyt varsin 10 minuuttia. Laitetaan nyt tuo sähkö pielle, vaikka se taitaa vähän maihin ottua, mutta jos siellä nyt joku pikku napsu vielä kulukisi. Kohtahan nuo hunajat on ryövätty, niin meidän osalta niin ei tarvi sitten. Ei pääse karhu sitten ottamaan niitäkään hunajia, vaikka tulisivat riehumaan, mutta ei se nyt kiva ole, jos se pesää särkee, niin sekään ei ole hyvä juttu. Sillä siinä valo lähti vilkkumaan. Sähkö tulloo. Ne on nyt siinä. Pari päivää ja sitten tulemme hakemaan ne pois. Voin tähän, kun se tanssit, niin tehdä tämmöset studiosavut tällä savukoneella, niin saadaan semmonen... Se oli oikein hieno. Eikö ollutkin? Kyllä. Ammattimaiset editoinnit. Nythän tää rupes hirveästi savumaan. Siinä pitää ehti se... Niin, se innostunut tanssista, kato. Siellä teit jonkun savutanssi. Niin tein. Noin. Sitten me lähdetään ajelemaan Juurikasta pois. Ja näemme täällä parin päivän päästä. Varmossa olisi sitten vielä pesiä jonkun verran ihan jäljellä. Laitetaan sinnekin. Tuo ei kyllä halua nyt lopettaa. Mihin se lippisi jäi sinne? Joo. Minä yritin painaa, mutta... Kyllä se siihen asettuu. Ei riittänyt. Pikkeentyy kiinni. Ei kun juomahömpsyt ja jatketaan matkaa. Ai niin, ne laitettiin sinne. Ai
silleen otin Kiitos kun annoit minullekin. Hyvä. Erittäin huomaavaista. Tosi kohtelias niin kuin aina. Tässä on elektrolyyttijuomaa, eli siinä on vähän suoloja mukana. Immeytyy neste paremmin. Todettu ihan toimivaksi täällä, kun näissä hommissa, missä hikkoilee hirveästi. Joo. Kannattaa olla jotain muutakin kuin vaan vettä. Kyllä. Jatketaan matkaa. Jatketaan. Niin, tuossa toissa iltana tuotiin tähän yhdelle tarhalle se aika älyttömän vihainen pesä, mikä minulla oli tuolla. Ja se oli siellä vähän kaverin pihapiirissä, niin tuotiin se sieltä poikki. Nyt mennään jännityksellä, katsotaan, että miten meidän käypi. Minä laitan tänne jo vähän lisää varustusta, kun Lasse sanoi, että nyt kaikki keinot peliin. Niin, tulee piikkiä tuosta takin läpi. Pihlajan marjat kohta alkavat kypsymään. Ihan hyvin tulee pihlajan marjaa. Eikö se ollut niin, että pihlajaa ei kahta sattoa kannan, niin tarkoittaako se nyt sitten sitä, että ensi talvena ei tule paljon lunta vai? No sen täytyy tarkoittaa sitä, koska viime talvena oli paljon lunta, että sitä viime talveen voi verrata. Kun pihlaja kantoi sen viime talven lumeet, niin nythän ei pitäisi tulla paljon pihlajan marjaa, mutta nyt sitä on. Eli ensi talvena ei ole paljon lunta. Vähemmän auraa. Näin se menee. Minä uskon sinuun. Elä usko, kun minä en usko itteenikään. Itsekään itseeni. Tää usko itteensä. No en minä tässä asiassa. Minä ajattelen heti paljon syvällisemmin. Kun se ei ole minun keksintö. No niin. Vanha kansan huruja. Vanhan kanssa viisauksia, jotka ei päde enää nykyaikana. Se on tämä. Tähän oikein kuohuu täällä jo. Oikein vihaasta kuohuu, kattokaa. Ei mennä hyvin nyt ärsyttelemään, annetaan heidän olla siinä. Aloitetaan täältä perältä ensin. Täällä on aika korkeita pesiä. Tää on ehkä parhaiten kerännyt tarha noin niin kuin muutenkin. Tuohon oli johonkin, olisi pitänyt laittaa jo 8, mutta minä siitä nosti yhden pois tuonne toiseen pessään kuivamaan. Valtavan korkea, valtavan korkea. Rakas ystävä, minä en ole vielä mukaan. Tää on niinku, tää on minun korkunen. Se on nyt samalla oleva. On hunajaa, mutta aika... Mitenhän minä jaksan tän nostaa täältä? Aika liuteksi otetaan tänne saakispäin. Sieltä lentää. Hirmunen esittäminen, että on painava, mutta ei oo yhtään hunajaa. Eikö me hyvin osata esittää? Sitten salakuvaa tuolla, niin nostellaan näitä ihan. Niin. Eli tähän nyt. Siihen. Noin. Niin. Nyt se lähti se halteeksi. Niin. Oota, mulla on huonosti käsi. Lähti se yhtään nostaa? Oota. No niin, hyvä. On, kato kun on herkkä. On se Ota, vähän. anna minä. Täällä nyt tosissaan. Täällä tää on kyllä vaikea. Ajattelin, jos nää pitäis puhaltaa kaikki nyt kuule. Hyvä! Äänitehosteella. Niin ne on vähän äkäisiä. Kyllä se oot vahva, kyllä se oot vahva. Hirmu vahva. Tosi. Imellä vedettä. Oikeesti vaan tyhjiä laatikoita nosteltiin tuossa. Niin vähän esitettiin teille, että nyt ne kylpee hunajan vuorissa tänään syksynä. Ajattelimmekin aihe.
Nyt on sitten se tilanne, että tässä olisi se, mikä siirrettiin tuolta kaverin pihasta, se valtavan vihainen pesä. Katsotaan, onko se rauhoittunut yhtään, että oliko sen vihaisuuden syy nyt esimerkiksi joku vesisuoni tai joku muu, että se paikka on sellainen. Että onko tää rauhoittunut. Tietysti nyt ei enää satoutuu ja eikä tämmöstä, niin onhan nyt muutenkin nämä, mitkä on ollut kilttejäkin, niin vähän luonteikkaampia, mutta katsotaan miten meidän käy. Juoksooko Taina täysin? Savuttimen kanssa. Savuttimen kanssa karkuun. Eli sulkuristit on tilalle. Niin, tässä vielä pitää sekin. Otetaanko tää jo suoraan tästä pois täältä? Onhan se savu. Tai no nostetaan tää päällimmäinen. Onhan se savu. Kyllä siinä tuntuu vähän luonteikkuutta oleva edellä. On. Ihan kivaa tämmönen. Ja nyt muistettiin ne suojavarusteet. Ahaa. Tuossa on tuo ylälentoaukko tukittava. Evätkää rauhassa, ystävät. Taitaa syödä tuon kameratkin. Tämä on sellainen niinku, vois sanoa, että semmonen aika vihainen mehiläispesä. Joo, ne tulee kyllä autoon meidän kanssa. Joo. Jos te näkis tätä mikin, mitä on tässä kamerassa, tää on ihan... Siis piikittäävät tuota mikkiä. Toivon, että tuolla lippis jää, että ei tule tuosta kankaalta pituu. Hienosti. Sitten mun pitää vielä viedä siihen... Minun pitää vielä viedä siihen tavaraa siihen pesälle. No ei ne siitä ruusu. Se on varmaan sitä pesillä. Mulla on kaikki meidän tukit tästä takista. Semmosta, niin, jos tämmöseen niin ei tarvi ilman hanskoja mennä hoitamaan. Lähdetään päiväkävelylle. Ei nuo ihan herkällä nyt luovuta. Tässä nyt on jo vähän aikaa käppäilty, mutta mie sanoo, että mennään nyt vaan autoon ja ikkunat auki, niin eikö ne? Auton kiinnossa ja nyt mennään Niin ne on. Kai siellä jokunen on. Joo, ei tämmösiä. Kuule pitää jotain keksiä. Emohan siihen pitäisi vaihtaa, mutta on siihen aika hankala. Kai se nyt toivottavasti oli merkattu se emo, mutta se nyt jotenkin löytäisi. Se on aika haasteellinen on löytää emo. Ei siinä autossa pitää vaan varmistaa, että on kunnolla nämä suojat kiinni ja rauhallisesti vain tutkiskella. Jees. Me jatketaan seuraavalle tarhalle. Ehkä siellä on vähän rauhallisempi meininki. Joo, mutta tosiaan nytten hunajan ryöstelyt on alkanut. Ja toivottavasti kohta päästään linkoilemaan. Toivottavasti kuulette jotain, kun tuo mikkikin on aika täynnä mehiläistä. Mennään näillä. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukku, jos tykkäsitte. Ja kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin. Palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.